Joo, eli terve taas. Blogi on nyt menossa. Ja tänään mä oon nyt Elverumis lähellä pyöräretkellä. Pistin pyörän mun auton taakse, koukkuun telineeseen kiinni. Ajoin Hammarista Elverumiin, tästä on joku parikymmentä kilsaa. Ja nyt mä oon löytänyt, täällä on tämmönen erittäin suomalaistyylinen metsä, missä mä olin äsken. Upea paikka. Mut nyt tuossa mun takana niin näkyy toi tommonen iso kivi. Siinä on vanhat tulvamerkit. Täällä on korkein tulva. Täällä on 400 vuoden takana näitä merkintöjä. Ja se on täällä takana se merkintä. Täällä ylhäällä. Tossa. Ottaakohan se tosta 1789. Tää on noin 3 metrin korkeudessa. Se on ollut aikamoinen tulva. Ja tuolla takana näkyy nyt toi. Se on tuolla pellon takana sitten toi joki. Ja säät on ollut hyvät ja huomenna tuolla Elverumissa on Mustang-tapahtuma ja menen sinne käymään. Ja sitten lauantaina Oslosta etelään on semmonen tapahtuma kuin Gatebil. Mä käyn sit siellä päiväseltä ja siellä on varmaan upeat säät siellä kanssa. Se on isoin tapahtuma mitä on Ruotsin-Norjan alueella. Autotapahtuma. Sinne tulee noin 40 000 ihmistä ja tulee varmasti ihan hyvä juttu. Teen sieltä kanssa sit jonkun blogivideo.